mä näytän teille korttitemppuun ja siinä tuli jonkun päivän kortti. Okei, se on tällä kertaa ruutuessa. Seurataan vaikka nostamalla. Ja vähän lisää. No, sit kun mä teen näin. Tässä on yksi kortti väriänsä. No, näin. Tää. Mä sekoitan vielä kerran. Sitten näin siirrän. Okei, ja katsotaan mitä se on. Se on kivasti se ruutuessa. Tätä ruutuessa tuohon. Sen jälkeen mä nostan pakkaateen tuosta pikku tonkkunosto. Ja sitten noin. Noin. Sitten tehdään tuosta noin tuosta. Tää tuli tällä kertaa hertta 8. Se on nyt sininen kortti. Sitten se on hertta 8 vielä. Sitten laitetaan tää kahteen päälle. Sitten kun me tehdään näin. Sitten laitetaan yksi kortti väriään. Tai ei oikeastaan vaihtanut nyt. Meidän ainoa kortti on tässä. Ja tähän temppuun iskä tulee tukuri. Iskä. Mä en vielä tiedä, mutta moi moi.